Moikka, mä haluaisin teille kertoa vähän sen ton CD:n biisin numero 4 tarina, eli sen nimi on Lähelläsi. Ja se Lähelläsi biisi on syntynyt sillä tavalla, että mä olin valmistautumassa mun veljen häitä varten. Ja sit mä pyysin Jumalalta, että mitä mä voisin antaa mun veljelle lahjaksi. Ja sitten mä ajattelin, että mikä olisi se hienompaa kuin antaa biisi, oma laulu häälahjaksi. Ja sitten mä istuin siihen pianon ääreen. Ja tosi nopeasti sitten tää melodia syntyi ja tää laulu syntyi. Ja mä koin tosi vahvasti, että se tuli Jumalalta suoraan se laulu. Ja siinä on tosi kaunis melodia ja hirmu semmonen lohduttavat ja rakkaudelliset sanat. Ja sitten hetken päästä se alkoi soimaan mun sydämessä se laulu. Ja sitten H tuli myös siihen paikalle ja hän sanoi kans, että tässä on niinku vielä materiaalia johonkin muuhun myös. Eli siinä on, että siitä voisi saada ihana ylistyslaulu. Ja muutamaa sanaa muuttamalla, niin me tehtiin siitä ylistyslaulu, joka nyt on tossa CD:llä. Ja se puhuu mulle siitä, kuinka Jumala haluaa ihan samalla tavalla kuin miehen ja naisen, miehen ja vaimon avioliitossa, niin yhtä läheisen suhteen meidän kanssa, oman morsiamme, oman seurakuntansa kanssa, olla lähellä ja sellaisessa läheisessä ja lämpimässä suhteessa. Se on sen biisin storia. Ja mä toivon, että Jumala voi koskettaa sua ja sä voit saada lähemmän suhteen hänen kanssaan, myös kuunnella sitä biisiä.